Moi ja tervetuloa taas seuraamaan Byyriä. Tällä kertaa meillä on esittelyssä Man Unitedin Supporters Club of Finland ja paikalla Leksa, joka on Helsinki Redsin perustaja vuodelta 1996 ja mukana Manun Suomen kannattajatoiminnassa pitkälti. Tervetuloa Leksa. Moi. Hei, lähdetään suoraan jauhaan. Okei. Manu, teillä oli aika pitkää Fergin aikana asiat hyvin. Sitten tuli tämmönen muutaman vuoden etsikkoaika, oli vähän erinäköisiä managereita. Ja nyt tällä hetkellä isolla koholla tuli Mourinho. Kommentteja siitä. No Mourinhohan tuli korjaamaan oikeastaan seuran identiteettiä tässä, että Ferguson johdalla hävisi. Ja se katosi aika nopeasti itse asiassa tuon Moyesin mukana, kun kaveri, joka on ollut Anttilassa ja tarjoustalous vakkariasiakas, sitten se revittää Stokkalle sisään. Niin siinä rupesi äkkiä silmät pyöriä kuin Pajatsossa, ja sehän se oli ihan hukassa. Se oli, kaikki näytti hyvältä, vaikka hävittiin. Mm. Sitten tuli LVG. Mä luulin, että se oli hyvä juttu, koska sillä oli vähän samanlaista semmoista karismaa kuin Fergusonin, semmoista ujoa aluksi, semmoista niinku tiukkaa otejätkistä. Se oli sitten sellainen, että se oli 2 kuukautta selvillä, että pelaajat ei tullut sen kanssa toimeen. Ne ei luottanut siihen. Ne maris johtokunnalle. Johtokuntamaris LVG:lle, ja se paketti oli niin sekasi. Ja siinä hankittiin sellaisia pelaajia, mitkä ei millään lailla sopinut siihen joukkueeseen. Tuli bussilastinen vasemman laidan pelaajia, ei yhtä oikean laidalle, ja sitten pakke ei ollenkaan, kymppipaikalle 10 jätkää, se on täysin sekamelska. Ja se on se, mihin Mourinho nyt hoidettiin, että se niinku paikkaa tämän paketin nyt kondikseen. Mä luotan, en olisi halunnut ehkä enää Mourinhoa 3 vuotta sitten olisin ottanut, mutta nyt otetaan se, mitä saatiin. Mä luotan Mourinhoon täysin. Joo. Mä itse niin mietin se silleen, että peli ei ole kuitenkaan ihan hirveästi muuttunut LVG-ajoista. Mun mielestä. Mä katson vähän sivusta myös, mutta ootko sä sitä mieltä, että se on niinku selkeästi menossa parempaan suuntaan? On, koska se on niinku ihan ehdottomasti menossa. Mourinho on semmoinen jännä juttu, kun se pumppaa, kun vastustaja saa pallon, niin sehän pelaa älyttömän monta eri muodostelmaa. Ja se on jännä katsoa, miten se elää Pogbaa lukuun ottamatta toistaiseksi. Kun Pogba pelaa kymppipaikalla, niin se ei pelaa sillä kymppipaikalla ollenkaan oikeastaan, vaan se pelaa väillä toppareiden alapuolella. Se pelaa molemmissa laidoissa yläkulmissa, sivuilla. Pogban niin kuin pelialue on niin koko kenttä. Kun muilla se on niinku ihan niinku suunniteltua liikkumista. Mä otin pikku videopätkää, mä olin katsoa City-peliä, mä otin toisen puolella pikku videopätkää, ja sit mä poistin Cityn pelaajat kuvasta. Niin näkee, miten ne menee, kun muodostelma uinissa ne kundit, ne liikkuu siellä, mutta Pogba sinkoo erikseen edestakas. Niin kyllä mä luotan siihen Mourinhon systeemiin täysin. Ja kyllä mä näen siinä semmosia tietynlaisia pelisiä niinku piristymisiä. Jos ajatellaan, että vaikka toi Stoke ja Burnley-pelitkin, niin nehän olisi voinut päättyä 10-0. Mm. Ne päättyi tasan kuitenkin. Ja ei se niin kuin siinä ole, ne ei vaan mene sisään ne pallot tällä hetkellä. Ne tulee menemään. Joo. No mihin mä niin kuin itse viittasin on siitä, että hirveän puolustavaa pelaamista kuitenkin. Että tavallaan niin kuin, katsot sä Mourinhon pelejä, niin sä sanoit ihan oikein silleen, että sillä on paljon niin kuin erilaisia pelitapoja ja niin kuin muodostelmia, että pelataan 4-4-2, 3-5-2, mitä ikinä. Se, että niin kuin, kyllähän Mourinho on niin kuin voittanut silleen, että se parkkaa Dösä ja sitten pakitetaan. Että jos mietitään niin kuin Fergusonin aikaa, myönnettäköön, että silloin oli ihan eri nippu kädessä niin kuin verrattuin muihin, mutta et oli paljon hyökkäävämpää fudista. Mutta ehkä myös jalkapallo on kanssa muuttunut kuitenkin aika nopeasti viimeisen 10 vuoden aikana aika paljonkin jopa. Mut kyllähän jos Ferguson tulisi tänä päivänä, vaikka tämän nipun kanssa kentälle, niin olisi se erinäköistä se peli. Varmasti. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Siis kun miettii vaikka valioliigahistoriaa. Ekat 20 vuotta. Me voitettiin 13 mestaruutta. Me oltaisiin voitu voittaa 16. Me kämmittiin pari niin selvää mestaruutta, niin kuin vikakierroksia. Niin onhan tuo aika kova saldo. Joo. Ja se, mistä koko tämä mätäpaise oikeastaan alkoi, oli 2012. Kun hävittiin Citylle viimeisellä kierroksella, kun Cooper antoi voiton. Sehän oli puhdas antaminen. Niin sen jälkeen, oikeastaan 2013, kun voittiin mestaruus, niin huudettiin Batmanin apua, saatiin Robin Arsenaalista, sekin riitti. Niin silti hoidettiin niin kuin se mestaruus, vaikka mun mielestä se on
Valioliigan huonoin joukkue, joka on voittanut mestaruuden. Ferguson niin sai semmoisen tavallaan synninpäätöksen edellisestä kaudesta, mutta sinne jäi se pieni mätäpaise, mikä sitten tuli sieltä niin Moyesiin ja LVG. Ja nyt Mourinho on palkattu paikkaa sitä. Et en mäkään ole tyytyväinen näihin kaikkiin. Siis me ollaan kämmitty pahasti. Niin Chelsea vieras ihan kauheat, Watford vieras ihan hirveetä. Että nyt on peli niin kunnossaan. No ehkä te olette nyt muiden kannattajien kanssa vähän samassa asemassa pitkän ajan jälkeen. Mutta hei, hypätään tähän ajan First Eleveniin. Sä tulit tänne ja mua vähän kiinnostaisi kuulla, että ketkä ne pelaajat on, että sä niinku Moyesiin ja näitä niinku heittäisit. Mutta lähdetään tästä sun First Elevenistä. Maalissa sun oli tietysti De Gea. Se on aika selkeä. Liigan ei välttämättä paras, mutta top kolmonen vähintään. Sitten sulla on aika kiinnostava. Sä lähtisit 3-5-2. Ja sulla oli Fosu Mensah. Joo, ehdottomasti. Joo, Bailly ja Rojo. Joo. Fosu Mensah, siitähän povataan niin kuin tulevaisuuden pelaajaa pitkälti. Sä laittaisit se nyt kentällä. Joo, se oli jo mun mielestä viime kaudella, niin pelit, niin se pelasi siellä. Niin se oli aivan jäätävä kova. Mä dikkaan siitä, kun se on niin vahva ja se lakasi jätkät pois alta. Että se on niin kuin, sama niin kuin Baillylla tällä hetkellä. Joo. Et mä haluan se, semmoisen niin kuin siivoajan siinä alakertaan, mikä oli. Meillä oli Vidic ja niin oikeastaan Bruce oli kanssa silloin aikana 90-luvulla. Se niin kuin putsasi kaikki veke. Mm. Että ei mitään väliä. Jalat sivuun ja pallo veke, niin se on sillä selvä. Niin, aivan. Joo, Fosu Mensah ja sitten Bayist, mä oon ihan samaa mieltä, että Bayi on ollut tosi kova hankinta. Joo. Se on ollut tosi hyvä hankinta. Ja vielä ihan super halvalla näin niin kuin niin, tämän päivän markkinoihin verrattuna. Rohosta mä oon vähän skeptinen. Oot sä silleen, että hei, se Markus Rojo. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä vahvasti ihan sen takia, jos niin kävisi sillä tai mä haluaisin, että Rojo saisi pelaa 10 peliä putkeen. Se ei voi olla ihan mätä paska, niin kuin siitä sanotaan, koska se on kuitenkin Argentiinan maajoukkueen vakiokalusto. Mm. Ja Argentiina pelaa aika hyvin puolustuspeliä. Paitsi nyt Brasilia vastaan, mitä ne pelasi, mutta Smallingin mä en luota enää yhtään. Se Chelsea-peli oli mulle viimeinen pisara. Et mä en niin halua nähdä sitä. Et siitä mä oon valmis luopua. Et toivon mukaan Mourinho myös luopuu siitä. Joo. No sitten siinä päällä sulla on Valencia, Carrick, Herrera ja Shaw. Joo. Shaw kuitenkin vahvasti pelannut vasenta laitapakkia ja nyt sä pistät sen niinku tavallaan laitan nostajaksi. Joo, se saa niinku, oikeastaan molemmat kundit saa juosta aika paljon tossa jengissä. Eli mä oon laskenut näin, että ne vetää sitä 90 metriä edes takaisin koko ajan. Valencia sekä Shaw. Molemmilla on vahva juoksupohja ja pystyy juoksemaan. Mä mietin ensin vähän Blindia, koska Blindillä on paremmat syötöt kuin Shawlla. Shawlla on aika söhli tuon pallon kanssa aika paljon, että sillä on huonot keskitykset. Blindia mä olisin ehkä mietin sitä, mutta sitten mä tässä mietin, että kyllä mä Shawsta dikkaan. Mä dikkaan sen taisteluasenteesta. Mä myös, vaikka just itse asiassa viime aikoina hän on just saanut kritiikkiä, mutta täysin samaa mieltä. Ja siis mä haluaisin muistuttaa niin kaikkiin manukannattajia ja muitakin kannattajia, niin on se, että et siis se ukkahan oli vuoden melkein pois. Siis se oli ihan horrori juttu, mikä sille kävi. Ja nyt kuitenkin pelaa aika korkealla tasolla. Niin et mä toivoisin, että niinku, et Mourinho antaisi sille aikaa, vaikkakin eihän sitten ole monta kierrosta, niin sehän syytti, niinku, sehän rupesi penkittää Shot heti. Joo, se on potkinut aika pahasti sitä päähän. Et mä en tiedä, missä tulee. Ja nythän tässä on vielä viimeaikaiset, nämä jututhan on siitä vielä, että milloin Shot on nuha, milloin silloin kynsinauha irronnut ja niin edespäin, valittaa, että se murtumakohta on vähän kipeä. En mä tiedä, mä en usko oikein, että noista yksikään asia pitää paikkansa. Et siinä on joku henkilökemia, mikä tällä hetkellä ei skulaa ollenkaan. Mä luulen kanssa. Ja nyt siellä on nimenomaan ollut, nyt viimeiset huhut on, että Shaw olisi lähtökuopissa. Joo, mutta nekin on vähän niin kuin juttuja. Se on totta. Ja kunnes me kuullaan, että mitä oikeasti tapahtuu, niin ei niinkään. Tässä on 40 vuotta luettunut lehti, niin mä en usko enää niinku mihinkään. Ennen kuin joku siirto tapahtuu, niin se on vittu, mä enää usko. Sitten on Herrera, joka on kyllä ollut mun mielestä mä odottaisin Herreraat kanssa tosi paljon, että kuvittelisit, että sillä olisi niinku kyky tehdä enemmän. Joo, kapteeni aineesta. Ehkä ensi kaudella jo, että jos se joku muuttuu, niin mä uskon, että jos Herrera jää jengiä, varmaan jääkin. Mourinho tykkää ton tyyppisistä pelaajista. Et jaloille ärhäkästi ja vähän kyynärpää kivasti tuonne kylkiä. Joo. Hienoja juttuja. Sitten niiden yläpuolella Pogba. Joo. No, Pogba, aika itseoikeutusti. No joo, kyllä. Se on Pogballe tämä alkukausi on ollut aika vaikea siksi, kun se tuli Italiasta, Juventuksesta. Siellä silloin oli napit korvilla, se veti hip-hoppia, pelasi Milanin vastaan. Siellä oli aika easy pelasi siellä. Ei se ole mitään vauhtia, se kävellään ja pari mestariliigapeliä on kovaa.
Mutta nyt se joutuu tonne, jopa Northamptonin vastaan se joutuu juoksemaan liigakappipelissä kuin hullu. Mm. Ja nyt se ei osaa oikein hallita niitä jalkoja, vaan se juoksee joka paikassa. Se on niin kuin ympäri kenttää ja se on kaikkein pahinta, jos pätkä on kymppipaikalla ja sä oot toppareiden alapuolella. Niin hyökkäjä tulee aika paljon alas ja se haittaa Zlatani. Kyllä. Ja siitä mennäänkin sitten tuohon sun kahteen hyökkääjään, Rashford ja Zlatan. Joo. Ibra oli kyllä se pelaaja, kenet mä olisin todellakin halunnut esimerkiksi omaan kannattaminen Arsenaaliin. Ja mä uskon, että se on just oikeanlainen jätkä. Et ensinnäkin mulla on pelkkä haave se, että mä näkisin niin kuin Mourinho ja Zlatani kävellä käsi kädessä kaupunki mikä tahansa. Mutta samaan hengenvetoon niin mä koen sen, että Zlatanilla on nimenomaan, vaikkei se nyt ole osunut pitkään aikaa. Ja puhutaan, että onko se liian vanha siihen. Mutta mikä sillä on, niin on se mentaalivoima. Oh. Se, että tavallaan että nuoret jätkät näkee, että tolleen voi pelaa, voi olla röyhkeä ja se tarttuu, jolloin niistä nuorista pitäisi tulla enemmän. Ainoa mikä siinä on, niin on se, että tavallaan sitten sulla on toisella puolella Mourinho, joka rupeaa läksyttämään jokaisesta tavallaan virheestä, jos ei ole tavallaan menty Mourinhon raiteiden mukaan. Mm. Et se on se, mun mielestä siinä on se kaksi juttua, mitkä vähän niin kuin mun mielestä taistelee keskenään. Niin. Joo, näin se kyllä on. Että niin. Kyllä se oli mieltynyt, kun Zlatani tuli meille. Mä olisin halunnut se 10 vuotta sitten sinne. Kuka meistä ei olisi sitä niin halunnut, kyllä. Ja se täytyy sanoa, mainitsit tuosta Arsenalista tuon pienen jutun, niin Arsenalhan pelannut ihan törkeän makeet peliä niin kuin vuosia. Joo, ei sottavaa. Mutta yksinkertaisesti, mä en ymmärrä, onko Wenger niin kuin, onko se ihan jauhopää? Oh. Koska niin, silloin esimerkkejä ollut kuitenkin. Silloin ollut Bergkamp, Jan Wright, Andriita hyökkäänä. Se ei silti ymmärrä hankki hyökkää tuohon hengiin 10 vuoteen. Joo, tämä on hyvä kysymys. Ja heti kun me saatiin se hyökkää ja loukkaantumisista, niin mehän annettiin se sitten teille. Niin. Et sehän ei ollut kyllä tietenkään Wengerinkään tahtotila, että Van Persie siirtyi Manuun, mutta joo, joka tapauksessa kyllä. Ymmärrän täysin. Joo, se on niinku ihan semmoisia mystisiä juttuja. Ja mä luulen, että nyt kun ajatellaan vielä tämän viikonlopun peliä tässä, nyt vähän niin kuin kiilaa. Mennään kohta jo, koska mun tuli just mieleen yksi juttu. Mutta Rashfordista piti sanoa se, että se on niinku mun mielestä ihan toinen tuleminen. Se on, niinku, se on mahtava jätkä. Nuori kundi ja mä uskon, että esimerkiksi sellainen joukkue niinku pitäisi rakentaa Rashfordin ympärille. Joo, Rashford on hyvä hyökkääjä, mutta sitä ei saa peluttaa mun mielestä laidoissa niinku ollenkaan. Se menee hukkaan siellä. Joo, totta. Ja siksi mä niinku heitin sen tuohon, niinku, jos Zlatani vähän laskeutuu tuolta, se ei jaksa juosta, sillä ei enää jalko juosta sinne piikki, niin sit se olisi kuitenkin Rashford. Ja sitten on muutama ukko, jotka on jäänyt rannalle. Mata. Mata on semmoinen, ketä voisi vaihtaa, mutta toisaalta Mourinho on myynyt jo sen kerran, että en ihmettelisi myös toisen kerran. Niin. Sitten aika paljon näkee nyt peluttavan Fellainia. Joo. Sori, mä en ymmärrä. Ei mitään tekoa meille. Se ei ollut ikinä meidän tyyppinen pelaaja, mutta se oli joku hätäratkaisu Moyesilta. Sen piti saada yksi pelaaja edes ostaa, ja se oli Fellaini, siksi kun se oli Evertonissa ihan ok. Joo. Mutta nythän Fellaini on aloittanut pelejä kauden alut ja ei ihan heti ole lähes. Ei. Mä luulen, että se käyttää sitä ehkä se viimeiset 15 minuuttia. Joo. Sitten Rooney. Aika iso nimi. Joo, paras päivämerkintä on mennyt ohi, valitettavasti. Joo. Mä toivon ja mä uskon edelleen siihen, että se pystyy tekemään ne 3 maalia. 3 puuttuvaa maalia, se on 250 pyyriä, se riittää mulle. Noniin. Silti kaikesta kiitollinen sille. Hyvä. Hieno mies. No niin. Ja sitten on pari muuta ukkoa, esimerkiksi Anthony Martial, joka on niin kuin mun mielestä aivan fantastinen pelaaja. Onko noussut hattuun viime kauden menestys, onko Mourinhon kanssa jotain kismaa, mutta on niin kuin hyvä pelaaja, onhan teillä reservissa muutenkin, että onhan teidän vaihtopenkki aina ollut hyvä. Joo. Martiali mä mietin tuohon Rashfordin tilalle ensin, mutta kyllä oma kasvatti on oma, että se on niin kuin. Kyllä. Ja sitten on tietysti Mkhitaryan, joka ei ole saanut nyt nähtävästi ollenkaan peliaikaa ja nyt on tullut huuhi siitä, että se valitsi vaan Manun palkan takia. Joo. Mutta kaikki tykkää hakea iso palka ensin. Niin nähtävästi. Et mä en voi ymmärtää sen Mkhitaryan tilannetta ollenkaan, koska Mkhitaryan on kuitenkin viime vuoden muistaakseni Saksan paras pelaaja. Kyllä. Ja aivan huikea pelimies. Et se ei vaan, mä olin katsoa sitä City-peliä, se oli niin huono. Mm. Mä en ole koskaan nähnyt Unitedissa. No Ralph Milne ehkä Fergusonin ekona vuosina oli yhtä huono pelaaja, se oli tosi heikko esitys. Joo. Hei, mitä sä niin näet, että millaisia pelaajia sä haluisit, tai onko jotain 2-3 semmoista pelaajaa, ketkä sä ottaisit nyt tämän päivän Manuun? Joo. Mark Inhos PSG:stä, Toni Kroos Realista ja ehkä Neymar Barcelonasta. Niin. Vaikka mä oon ihan hillitön Brasilian vihaaja, niin Neymar on erityyppinen pelaaja.
Miten niin erityyppinen pelaaja? Se on erityyppinen brasilialaiseksi pelaaja. Se ei ole sen tyyppinen. On ehdottoman. On. Se kynää koko ajan pitää palloa. Koska mä en pidä kenestäkään muusta. Okei, no mutta hyvä. Äijällä ainakin Totti hallus, että ketä sinne tulisi. Joo, no kenen tilalle nämä tulisi muuten? No Kärikhän lähti silloin mun joukkueesta ensimmäisenä, että Toni Kroos olisi siinä aivan loistava. Vähän samantyyppinen, semmoinen varmapäälle pelaaja. Ja niin Zlatan ihan pelaa tämän kauden, se olisi helppo heittää Neymari siihen. Ja niin Marginhos tulisi tietysti Rohon tilalle. Nimenomaan. Mm. Joo, just tämä. Aika helppo paketti rakentaa. Hyvä. All right, hyvä. Jatketaan kohta lisää, puhutaan vähän tulevista peleistä ja viikon varmuus. Moi ja tervetuloa seuraamaan Byyriä. Tällä kertaa vieraan meillä on Leksa, joka on Man Unitedin kannattaja seura Pressa. Ja me puhutaan nyt tulevasta pelistä, eli Manu Arsenal ja sitten mennään tuohon viikon varmaan. Leksa, no. Manu Arsenal. Iso peli. Anna tulla. Mitä sä odotat siitä? Niin? Jos me selvitään eka vartti ilman takaiskuja, mitä vaan voi tapahtua. Mä uskon vahvasti, että me voitetaan tämä matsi, koska tämä on vähän niin kuin meille, ota tai jätä. Joko me ollaan mukana tässä hommassa, tai sitten tuo juna jättää meidät kokonaan. Joo. No mä oon vähän tajan sun puolelta sen verran, että tavallaan että haasteenahan nyt on ollut Wenger Mourinho. Wenger ei voittanut Mourinho oli juuri koskaan, niin se voi olla kyllä sellainen, mikä niinku tälläkin kertaa niinku näyttää sen. Jonkin verran pelikieltoi. Onko silleen, että Zlatan ei pelaa ollenkaan nyt, se on poissa, mikä vähän helpottaa mua, mutta sitten siellä on Rashford, joka on aika vikkelä. Joo. Millaisia, mitä sä niinku koet, että Manun pitäisi lähteä pelaamaan Arsenalin vastaan? No mun mielestä se eka vartti 20 minuuttia pitäisi pakittaa vaan sillä lailla sopiva, että katso, seuraa, miten se peli lähtee kehkeytyy. Ja jos selvitään ilman takaistuu, sen jälkeen ihan täysin vaan päin, niin kuin Leicester vastaan tai Fenerbahce tai sitten niin kuin City toisella jaksolla. Ihan niin kuin hyökkäämään vaan. Että. Joo. Nyt me mietitään, että mitä viime pelit on mennyt. Aika karmea tappio tuli Chelseat vastaan. Joo. Oli jonkin verran ylilatautuneet äijii. Ja sitten ehkä se Dösa ei vaan nyt tällä kertaa purru. Ja se hyökkäyspeli, mitä Mourinho oli kelannut. Nyt viime peli Leicesteri vastaan. Tässä Leicesterin voitto oli 4-1. Joo. Se oli ihan hyvä. Ja vieras 3-1. Niin, ja 3-1. Niin nyt se maalinteko on tavallaan löytynyt. No kyllä se sieltä löytyy pikkuhiljaa. Että, niin, siinä on ollut isoja vaikeuksia. Ja... ei ole tarpeeksi ollut jätkiä ylhäällä. Zlatan joutuu hakemaan liian paljon alhaat palloa. Että. Kyllä se siitä on pitkälti. Että. Okay. Pogba pitää kympin paikan, niin kyllä mä uskon, että sieltä hyvä tulee. Joo. Oletko kokenut sellainen, että Manulla on ollut tietynlaisia vaikeuksia, tai vaikeuksia tietynlaisia joukkueita vastaan? No en mä tiedä. Viime kaudella LVG oli se erikoista, että mehän voitettiin oikeastaan kaikki isot pelit. Mm. Sehän toimi ihan törkeä hyvin. Ja hävittiin kaikille pienimmille joukkueille. Sarjapuoliväliä. Mutta nyt niin tämä kauden alkuhan on näyttänyt taas ihan tämän käänteisen puoleen. Et mehän otettiin Cityltä pataa niin kuin himas, että se kaatui eka 20 minuuttia. Chelsea vastaan se kaatui eka minuutti. Mm, kyllä. Watfordin vastaan, mä muistan siinkin tässä aika alussa Watfordin johtomaali. Joo, tuli joo. Jos me ollaan tappiolla pelissä alkuun, niin sitten tulee vaikea peli. Niin, että se kantti ei kestä, että sen takia pitää. Joo, kantti ei vaan kestä, että tuossa Mourinho on tuon puolustuksen kanssa vielä. Joo. Et, niin ei voi rupea puolustaa pelkästään. Hei, kaikki minä muut Arsenal-fanit toivotaan hyvää alkuun. Veikkauksia pelistä. 4-2 meillä. Voi jumalauta. Mä sanon 1-3. Okei, aika tiukka. Tiukka. Hyvä. Sitten mennään meidän viikon varmaan. Eli viikon varmasta piti sen verran sanoa, että mehän ollaan siis yhä mukana tuossa Veikkauksen Vakio SM:ssä. Byyri on isoin ryhmä siellä tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä vielä johdetaan sarjaa ryhmänä. Toivottavasti tekin muistatte laittaa omat kupongit kiinni. Ja sitten piti sanoa Vakio SM:n voittajat, tietysti Pekka Nykänen, 11 oikea, onnea sinne. Ja sitten Viiko Tsemppari, Tomi Tiiperi, olikohan sun 4 oikea. Mutta joka tapauksessa palkinto lähtee molemmille. Ja Viikon varmaan yleensä valitsee meidän vieras, ja Leksa on valinnut Tottenham West Ham peli. Mitä odotuksia sulla on siitä niitä, mitä sä kuvittelet, että se päättyy? Mikä se on? Viikon varma. Tottenham voittaa 1-0. Okei. Joo. Onko sulla mitään perusteluja sillä? Tai onko se vaan haju? Ei, kun se on vaan semmoinen ujo tuoksu tulee tuolta jostain.
No niin, hyvä. Mä sanon, että se on varma risti. West Hamin herääminen tapahtuu. Ja mä vähän toivottu, että hän voi häviä. No niin, siinä. Ei sen kummallisempaa. Tää oli viikon varma. Mennään seuraavaan osioon, eli puhutaan vähän teidän kannattajajärjestöstä. Joo. You missed the penalty. You missed the penalty. Hei ja tervetuloa takaisin. Jatketaan Lexan kanssa täältä näin puhumalla Man Unitedista. Lexa on siis Muskoffin hallituksen varajäsen ja sitten Helsinki Redsien perustajajäsen silloin 96. Joo. Kerro vähän Muskoffista ja mitä se tekee? No Muskoffi järjestää nykyisellään niin kuin reissuja tuonne Manchesteriin ja kauttaa pelejä siellä. Ja meillä on A-kategorian peleihin lippuja 22 per peli, eli mitkä käsittää City, Arsenal, Liverpool, Tottenham, sun muut isommat pelit. Ja sitten 50 lippua on B-kategorian peleihin. Ja sen lisäksi meillä on vielä 4 kausikorttia. No niin. Mitä muuta Muskoff tekee? Onko se silleen, että näette tuon sinne baarissa todennäköisesti Facebook-sivut? Joo, meillä on nykyään, meillä oli ensin toi aikaisemmin tuolla Sports Academies. Joo. Mutta nyt me lähdettiin tälle kaudelle tuohon kipinään yhdessä Liverpoolin kannattajien kanssa. Okei. Okay. Siellä saa sitten hyviä fiiliksiä. Joo, itsellä aika vaikea tilanne, mutta aika monet se näyttää pärjäämään tosi hyvin keskenään. Noniin, no mutta hyvä. Joo. Miten sitten sun oma kannattaminen? Miten se on niin kun lähtenyt liikkeelle? Se on lähtenyt liikkeelle oikeastaan 76 keväällä, kun Pentti Salmi selosti telkkarissa urheiluruudussa Manu Milvoli FA Cupin semifinaaliin. Urheilun pätkässä, se oli sillä kerralla selvä. Kaikki kaverit kannatti Liverpoolia, Leedsia, piti saada oma jengi. Ja siitä se sitten alkoi. Aika makea, että ollaan eksakti hetki. Joo, se oli kertavedosta. Sitten se alkoi aika vahvasti. Siinä oli mun aika paljon Leedsin kannattajia, se oli kavereita. Ja niiden kanssa ruvettiin tilaa mail-orderista sitten pelipaitaa silloin 76-77. 79 mä lähdin sinne. Sitten eka kertaa itse seikkailee, katsoa sinne. Mä olin katsoa Manu Leedsia just nimenomaan. Ja eka kerta oli aika vaikea löytää perille jopa. Et jäin yhtä juna-asemaa liian aikaisin vekeä ja kävelin sitten vajaa 10 kilsaa Old Traffordille. Ja niin Manu Leeds ja Andy Ritchiekin silloin hattutempu voitti 4-1. Andy Ritchie piti silloin olla kova junioria. Yeah. Se ei oikeastaan pelannutkaan kuin ne muutamat pelit. Se siirtyi Oldhamiin sitten myöhemmin. Yeah. Ja sen jälkeen mä oon käynyt tasaisesti, että olisikaan mun semmoinen 250-300 peli livenä sitten ollut käynyt katsoa. Aika paljon niitä on kertynyt sitten. Kaudessa tulee mitä, 3-4 peliä nykyään? No nykyään se on siinä 3-4 välillä, on käynyt katsoa 10-15 peliä kaudessa. Et varsinkin silloin, kun EasyJet vielä lensi. Niin totta, sinne pääsi helposti. Pääsi Manchesterin suoraan, niin 40 lennot ja 49€ lennot edestakainen. Niin tuli käyty melkein joka toinen tai joka kolmas viikonloppu ainakin. Kyllä, nykyään se on Helsingissä asuville sama hintainen taksi. Joo, näin on. Kyllä. Joo. Joo. Mitä se kannattaminen sulle merkitsee? Totta kai sä oot perustanut Helsinki Redsin, joka oli siis tämän Muskoffin niinku edeltäjä. Joo. Ja mitä muuta kaikkea se on? Sit hengität pelit, katot ne kokaisen ja... Joo, oikeastaan 80-luvun jostain puolesta välistä lähtien nähnyt joka ikisen matsi. Meillä oli muutama Liverpool ja Everton-fanin kanssa, yksi Ipsisi-fani. Meillä oli semmoinen klubi silloin 80-luvun alussa jo, että me tilattiin noita videoita, koko pelejä, niin mail-orderista, ja maksettiin niistä aina vuoron perään, ja sitten me vaihdettiin niitä nauhoja. Et mäkin olen nähnyt, voi sanoa, että mä olen nähnyt Arsenalitkin ja Liverpoolit niinku pelejä useita satoja niinku jo 80-luvulla. Että olen oppinut vihaa oikealla lailla molempiin jengiin. Toisaalta Arsenalia mä en vihaa, mutta mä olen ollut niin monta kertaa Highburyin katsoa peliä, että mä en voi vihaa sitä jengiä. Okei. Okay. Joo. Mitä sulle ylipäätänsä tällä hetkellä, että mitä sä sanoisit niille uusille faneille tai semmoisille tyypeille, jotka on kiinnostunut Manusta tai Fudiksesta, että minkä takia niitä pitäisi kannattaa Manu? Tai pitääkö niitä kannattaa? No en mä tiedä, toi kannattaminen aina, että se tulee jostain vaan. Et sä tai mä en pysty ymmärtämään asiaa sieltä, että sä vaan valitset, meidät katsoa sarjataulukkoa ja valitset jonkun jengi. Siinä täytyy tulla joku juttu sun sisälle, että se vaan yhtäkkiä naps, toi on mun jengi. Joo. Se vaan, useinhan se on sillä lailla, että sanotaan, kun suomalainen menee pelaa jonkin jengiin. Niin ja sitten sen kautta. Niin sen kautta. Tai sitten, että sä näet jonkun todella hyvän matsin Töllössä. Sä näet, että vaikka on vaikka Arsenal Tottenham, vaikka
Tottenham voittaa sen, vaikka 4-0, niin äkkiä sä valitset Tottenhamin sitten omaksi jengiksi. Kyllä. Jos se on eka kerta, että sä näet sen. Niin näinhän se on. Ei noita ikinä pysty. Mä en pysty oikein selittämään, että miksi joku valitsee jonkun joukkueen. Mulla se tuli melkein sillä lailla, että Mano oli noussut kakkosesta niin kuin ykkösdivariin. Ja sitten niin kaikki melkein kannatti Leedsia tai Liverpoolia. Ne oli silloin aika iso jengei se Estonilla. Niin ja varsinkin Liverpoolistahan tuli sellainen että, niin kuin todella iso, että kyllä tässä on joutunut katsoa itse niin kuin vierestä, kun Liverpool vie kaiken. Kyllä. Nyt ne katsoo itse meitä, kun me viedään kaikki. Eihän ne ole voittanut mitään 27 vuoteen. Muutama hassu kup. Liverpool-faneille. Joo. Joo. Kerro mulle semmosia, mitkä on ollut sulle semmosia huippuhetkiä tavallaan tossa, kun sä oot ehtinyt seuraa kuitenkin jo muutama kymmentä vuotta. No ehdottomasti 99 Barcelona. Ihan ykkösjuttu. Joo. Meillä oli viikkoa sitä ennen, meillä oli kaikki aikoja bileet 99. Katsottiin tuolla White Ladyssä yhdessä niin Englannin Cupin finaaliin. Meitä oli melkein 100 henkeä. Meillä oli ihan mielettömät bileet. Ja sitten lähtee siitä, siinä flow-tilassa lähtee sitten Barcelonaan katsoa Bayerin vastaan matsi. 96 Englannin Cupin finaali. Aivan loistava kokemus. 91 Rotterdam, Barcelona vastaan Cupin finaali. Niitä on valtava määrä. Niitä on, finaalit on aina paikalla parhaita. Niin kuin, että sä, ja vaan jos sä voitat. Koska silloin se, se ilo on niin järjetön. Jos sä häviit ne finaalit, niin silloin se suru on myös yhteistä. Et ne on vaan hienoja tapauksia. Niin kuin mitkä oot sä päässyt kokemaan tällaisia finaalipettymyksiä? Oon. Mä olin 94 kattoo liigakapin finaaliin. Silloin vielä kun Kantona ja kumppanit pelas jengissä. Ja se itse asiassa alkoi sitä lipun ostosta jo. Mä ostin mustan pörssin lipun. Okay. Ja parit kaverit ne vannoi, että on Unitedin päätyä. Itteni löysin villan kannattajien keskeltä. Manu paita pää. Et kyllä siinä aika nopea joutui. Meneekö 2 vai 3 minuuttia, mä joudun riitsun paidan pois ja panas väärinpäin päälle. Noni. Tai muuten olisi tullut. Niin, kyllä. Aika luja lähtö. Joo. Okei. Okay. Miten sitten, niin kun, sä puhuit tuossa lämpiössä, kun ennen kuin päästiin kameroitteen eteen, niin noista pikkusen noista vieraspeleistä ja niistä pyörimisestä. Joo, vieraspelit on niinku kaiken suola. Et kyllä mä sanon, niinku, että kaikille kannattamiselle ydin on tietysti ensipäivässä kotipeli. Mm-hmm. Et se on aivan, niinku, sehän on totta kai sanon ihan mieletön juttu. Mutta sitten jos siitä haluaa mennä niinku asteen eteenpäin, niin omien kanssa vieraspeliin, niin se on ylivoimaisesti paras juttu. Kyllä. Hyvä. Hei, joka tapauksessa se piti sanoa, että jos sä oot kiinnostunut esimerkiksi Man Unitedista ja sitten Man Unitedin niin toi Muskoffista, niin Facebook-sivut, laitetaan ne tähän johonkin päälle. Pystytään myös muutenkin nettisivut, yhteystiedot ja tälleen. Ja sieltä sitten niin pystyy ottaa yhteyttä ja kuunnella vähän, mikä näette ukkojen meininki on. Haluatko Leksa laittaa mitä terveisiä loppuun? Joo. Tämän viikon lauantaina on Muskoffi pikkujoulut Kipinässä. Arsenal on pelinä ja tulkaa paikan päälle, voitte myös liittyä samalla hienoon yhdistykseen. Noin. Jep, kiitos. Hyvä. Hei, ja sitten ennen kuin lopetetaan, niin mä haluaisin sen vielä sanoa, että meillä on tällaisia, joutuu vähän kurkkaa täältä näin. Me ollaan tehty tällainen myyripaita, jotka tulee kohta myyntiin. Näistä jutellaan pikkusen lisää myöhemmin. Hintaa tällaiselle tyylikkäälle ryijylle oli noin 30, ja me puhutaan näistä pikkusen myöhemmin, mutta että joulupukki kontti, varmasti pääsee jokainen sitten pistää toivelahjaa listaan. Hyvä, hei, tässä oli tällä kertaa. Ensi kerralla ihmetellään ja jutellaan sitten jonkun toisen kannattajaryhmän kanssa. Kiitos, ensi kertaa. Moi. He's got good range. Oh my God.